Tällä videolla testataan muusikko, artisti, räppäri Mikael Gabrielin launchaama pilviravintola-konsepti, jossa kaupitellaan Detroit-style-pannupitsoja. Pitkästä aikaa meillä on tilanne, että meillä on toimistolla kaikki ajat paikalla, paitsi Jesse, joka just nyt yhtäkkiä joutuikin lähtemään. Mä ajattelin, että mä tilaan meille safkaa, tarjoan pizzat. Mä oon jo pitkään halunnut tätä testata, mutta nämä pizzat on ihan älyttömän kalliita. Mä kyselinkin tästä viime vuonna, kun mä testasin, että kannattaako hodareita voltata. Käykää katsoa vastaus siihen kysymykseen. Linkki löytyy videon kuvauksesta, mutta sen videon yhteydessä kysyin, että pitäisikö tehdä video tästä. Ja moni sanoi, että joo. Täällä on siis pannupizzoja, jotka maksaa 25€.30, kallein on 29,20€, ja sit voi valita myös omat valinnat siihen, eli kinkku ananas, niin kuin suomalaiset rakastaa. Mutta otetaan vaikka nyt 3 pizzaa, maksaa melkein 100€, onko tässä mitään järkeä, en tiedä, mutta mä vähän yritin katsoa, onko täällä jotain spesiaalia. Täällä on esimerkiksi tämmönen Big Steppa, missä olisi nyhtöpossua, sit olisi kanapizzaa, sit olisi tommonen Malmin snaggeripizza, missä on tomaattikastike, juusto, bolognese, aurajuusto, suola, kurkku ja smetana. Kokeillaan sitä. Vegaanipizzoja ei muuten ollut, eli Mikael jää taas pizzaa ilman yllättäen. Sillä ei ole ikinä mitään, ei ole vegaanisia vaihtoehtoja valitettavasti, mutta vege-vaihtoehto olisi ollut kans täällä erikseen. Mutta otetaan tommonen Malmin snaggeri, otetaan toi Big Steppa. Täällä oli tämmönen pepperoni-pizza, missä on nujaa, joka oli aika hyvää silloin, kun muun muassa Miska Haakanan pizzapaloja maisteltiin. Ja sitten olisi kana kyllä tommonen, kanaversio. Ehkä me otetaan, kuulkaa sittenkin, kanaversio nyhtöpossu sun sijaan, koska kana ei mun mielestä kuulu pizzaan. Mut kokeillaan tänään kuuluisko se. Mennään näillä 80€ 3 pizzasta. Morro. Kokeillaan, onko tää oikeesti vörtti. Iso epäilys. Nyt mennään tekemään podcastia ja odotellaan, kun pizzat saapuu ja maistellaan Mikael Gabrielin launchaamaa pilvi ravintola konseptia. Gabriel's Pizza. Thick crust. Melkein 90 edes pizzuu. Eli meillä on täällä 3 pizzaa. Yllättäen ei yhtään vegeversio tai vegaanista versio ollut. Niin Mikael syö tuolla nyt kuule. Tää on muuten liimautunut tää. Oho, se jää se juusto sinne. Siihen joo, tää on niin juusto. Siellä on semmoista pientä pöytää. Tänne jäi puolet juustosta, mutta no, mennään nyt näin. Malmin snaggeri. Tomaattikastike, juusto, bolognese, aurajuusto, suolakurkku, smetana. Se on toi. Oh. Joo. 26€. Sitten oli pepperoni, joka oli pepperoni guardiola. Juusto, tomaattikastike, pepperoni, nduja, paprika ja valkosipuliöljy. Se on toi. Kuulostaa sekin hyvältä. Ja sitten on Big Steppa. Tomaattikastike, juusto, kana, chipotle, bbq, kastike, jalapeno, paprika ja aioli. Jesse kehu näitä. Se oli syönyt. Ai joo. Kuulemma 2 syö yhdestä ihan hyvin. Tai että Jesse oli syönyt 2 kertaa yhdestä rasiasta. Ja se ehkä sit vähän helpottaa sitä hintaa, jos miettii, että 25€, niin jos yksi annos on 12,50€, kyllä se menee. No tää on aika tommonen tää on tuhti. Aika tuhti. Tää on siis pannupizza, niin tuolla on niinku älyttömästi taikinaa pohjalla. Aloitetaanko tästä suolakurkku, koska tää on niin weirdo. Okei, mä jotenkin kuvittelen, että siinä olisi pikkasen enemmän täytettä. Siellähän on pelkkää taikinaa toi. Tämähän on pannupizza, Ville. Kuka syö pannupizzaa? En minä tiedä. Pizza Hutin pannupizzat on hyviä. No, ne onkin ainoita pannupizzoja, mitä mä oon varmasti syönyt. Joku on nälkä. Tuoksuu oikeasti aika hyvälle, myönnän. Mutta onko Mikael Gabrielista pizzan tekijäksi? Miten se nyt liittyy tähän? En mä, se halus joinata tähän julkiksi. Tää on nyt pyöritellyt näitä tämmösiä. Laittaa naamansa siihen. Kato, kun tuli nyt tolleen ikävästi. Onko Mikael Gabriel ollut jotenkin tekemisissä tämän pizzan suunnittelun kanssa? Hänen naamansa on tässä ja on varmaan suunnitellut noita makuja. En sit tiedä, kuinka menestynyt tää on. Vaikea sanoa. No niin, let's see boys. Tässä oli aurajuustoa, smetanaa, suolakurkkuu, bolognese. Onko aurajuusto? Niin. Toivottavasti on. No. Ihan hito suolainen. On kyllä tosi suolainen itse asiassa, nyt kun sanoit. Taitaa olla ihan oikea aura. On joo. Mikä tahansa muu sinihomejuusto tekee kyllä niinku pizzasta syöntikelvottoman. Plus 1. Miinus 1. Kyllä se pitää olla aura. Ha, mitä se Matti oikein siellä huutelee? Voisi olla muutakin. Okei, okay, niin et sulle menee ihan mikä tahansa. Niin. Olipa suolainen ja maistuu pelkkä toi taikina. Maistuu tomaatti, kastike ja taikina. Ja se suolakurkku. Mä en oo ikinä itse ollut mikään pannupizzojen suuri ystävä. Mm-hmm. Koska mä tykkään, että on silleen ohut se pohja. Okei. Okay. Mutta siis kyllä mä joskus käyn jossakin niin kuin Pizza Hutissa. Mutta no siis, joskus niin harvoin. Kyllä tää aika mehevä on silti. Tosi mehevä. On, joo. Tietysti tässä on se haaste, että kun nää toimitetaan, niin noi ehtii vähän silleen lössähtää, kun sit jos käy siellä vaikka Pizza Hutissa, niin
ravintolassa, niin sit sä saat, siinä on sit oikeesti se crust siinä. Juu. Niin tosiaan tätä ei oo missään fyysisenä ravintolana, tää on siis pilvi ravintolaketju. Ja näitä on siis ympäri Suomea, Pekosella näitä on useammassakin paikassa mun mielestä, niin hinta vaan on. Toi eka niin tosi suolainen ja mössöpizza, se oli mössöpizza. Mm. Mutta tavallaan sitten, mitä toi oli, 26 EG taas. Niin, toi näyttää kyllä semmoiselta, että oikeasti tosta syö helposti kaksi kertaa. Juu. Niin kun vähän isompaankin nälkää, niin en mä tiedä sit, onko se sit niin, kun niin paha. Mm. Toki se kuulostaa tosi paljolta, maksaa niin paljon pizzasta, mutta jos sä syöt siitä kaksi kertaa, niin se on sit vähän siinä ja siinä. En itse henkikohti tilaisi tuota uudelleen. No siis. Odotan tätä vai versiota. Musta tuntuu, että kyllä tässä niinku melkein kolme tyyppiä syö niinku itseänsä semmoiseen sopivan olon. Tietty, yhdestä. Niin. Ja suomalaiset on vähän sellaista kansaa, että mitä isompi pizza, mitä halvempi, sen parempi. Mä oon huomannut sen, sama koskee kebappia. Mm. Ihan sama, kunhan saa ison annoksen. Ihmiset vinkuu eniten annoskoosta. Aika hiilarinen on. Tästä voi kyllä tulla pieni kooma, kun tuon vetää. Tosta sen näkee. On tossa niinku... Taikinaa on. Se on kyllä semmoista pehmeät sämpyläiset osalta. Niin, ja sit kun se on tommonen majoneesinen ja mössöinen, niin se ei oo ihan kuivakaan. Joo. Tää on tosi kostea pizza. Joo, on. Kostea pehmeä. Parempi. Paljon parempi. Tää alkaa nyt vähän jo... Tässä on maku. Jytiseekö? Nyt kamahtelee. Siis toi BBQ-kastike on riski aina. Onko se hyvä? Tässä on hyvä. Chipotle BBQ ja onpa muuten todella tulinen halvelu. Lopeta. Taas tää alkaa. Ei kun nyt on oikeesti. Nyt purskahti liekkiä suuhun, kun porasin. Mä otan tästä. Mä kerron sen totuuden. Onneksi oli vaan yksi pala sitä. On poppaa. Mut sä oot oikeassa siinä, että se... BBQ-kastike on aina vähän riski. Mäkään lähtökohtaisesti niinku tykkää siitä ylipäätään. Mut jos se on niinku joku tietynlainen ja tietyssä yhteydessä, niin se saattaa toimia. Mut se on ainakin mulle tosi iso riski aina, jos sitä on. Tää oli siis kanapizza. Tää on tosi hyvä. Verrattuna tohon siis, toiseen. Okei, toi jalapeno, se on tosi tuoretta. Ja kyllä siitä vähän lähtee sitä potkua. Mut ei se oo tolleen... Niinku Eetu on aina silleen... Saisiko yhden hidastuksen tähän tosta, kun olin noin? Ei ollut. Ui. Oli vaan, yllätyin. Lattialla. Kiva pieni potku. Se on kiva. Tosi hyvä setti mun mielestä. Tosi hyvä. Hyvä Mikael. Gabriel. Tässä? Mua alkaa jo vähän tökkiin tää taikina. Ai nyt jo? On tässä aika paljon tätä pullamössöä. Noin. Tässä oli pepperoni. Tää vähän näyttää... Ja nduja. Tää vähän näyttää siltä tää maku, että... Tuon edellisen jälkeen tää saattaa olla semmonen vähän kuiva kokemus. Se on nduja. Muistat sä vielä, kun syötiin sitä miskahaakana pizzaa? Se oli hyvä. Semmonen tosi mausteinen liha. Sitkeä, tosi suolainen, paljon makuu. Aika kiva. Miskan pizzeria on muuten hävinnyt kokonaan Voltista lopullisesti. Niin. Niin, oliko se sitten farssi vai ei, en tiedä. Pizzaakin voi tehdä niin monella tapaa ja kilpailu on varmasti aika kova. Paprikaa, pari lihaa, tosi paljon suolaa. Aika hyvä. Toi jää silleen, siinä on niin paljon mausteita, se jää silleen vaan tuntuu mausteiselta. Ei oo siis tulina ja läville rupenut taas haukkumaan mua. Toi oli ihan hyvä, mutta tosi suolainen. Jos mä olisin jossain elämäni darrassa ja elämäni nälässä, niin toi olisi aika kova. Sitä suolavajetta. Tää on niinku most default mun mielestä. Mut se on niinku tosi perus pizza. Tää on tosi perus. Toi on vähän niinku söis jonkun semmosen big one pizzan, missä on se pepperoni päällä. Semmoinen pakastepizza. Vertasitko juuri ravintolassa tehtyä pizzaa pakastepizzaa? Kyllä. Tää oli vähän niinku se. Sitä on moni varmaan testannut. Niin pystyy vähän kuvittelemaan sitä makua, mikä tässä on. Se on sit kuitenkin se 5,60 tai 6 euroa pakasteosastolta. Ja takuu varmasti rapea ja lämpsä. Villellä on toi taikinapallo tossa. Tässä on ne. Kaikki ne niinku täytteet on vaan silleen luisunut jonnekin jonkun muun lautaselle. Se on tuolla boksissa. Tai sit ne on siellä. Nyt on tämmöstä niinku ullamössöä tässä enää. Tomaatin maulla. Joo. Tää niinku, mä oon se jätkä, joka jättää ne reunat. Niillä on ottajia meidän taloudessa. Semmoisia karvasia kavereita. Saatan muutaman pienen biitin antaa niiden. Niin. Tässä ei ole reunaa tässä pizzassa. Oikeesti. Niin, tässä ei ole reunaa. Se on kuivaa. Pohjaa on. Tässä on pohjaa. Mut se on kostea. Toi on kostea. Mut on paljon kivempi, että siinä ei oo niitä periaatteessa. Tää on kiva vaihtelu. Siis näistä toi vaikka Pizza Hutin pizza on silleen hyvä verrokki. Siinä ne reunat, siis ne on niin rasvasia, että ne maistuu oikeesti joltain munkilta. Totta, totta. Niistä tulee tosi raskas olo. Mä vaan tänne meni törkeästi. Juu, mä en saa syödä. Mikä oli paras? Tää. Tää oli kaikkien mielestä paras.
Kanapizza. Mä en yleensä välitä kanasta, mutta tossa se sopii hyvin ton BBQ-soosin kanssa. Se oli tosi fresh ja kiva se jalapeno. Toi pepperoni on ehdottomasti näistä tyylisin, mutta se on myös varmin. Eli jos et uskalla kokeilla mitään muuta, niin ota se pepperoni. Tärkeä kysymys. Onko rahansa arvoinen? Mä olisin pettynyt, jos mä olisin tilannut ton pepperonin. Sitten mä olin silleen... Itse mä kulutin tähän just sen, mitä 27 euroa, vai paljon tämä maksaa? Joo, se oli just joku 26 vai 29. Niin, siis kyllähän tää hyvä on. Ehkä mä, niin kun jos mä tämmösen tilaisin, niin jonkun kanssa silleen littiin. Mun mielestäni, jos sä tykkäät taikinasta, niin tää voi olla vähän huti, mutta tossa se on aika semmonen mehevä ja kostea. Siinä on paljon makua, kun se on niin pehmeä mössö. Jos haluaa semmoista mättöä ja tosi paljon suolaa ja rasvaa, niin ehdottomasti. Mutta tilaisinko mieluummin kebabilasta pizzaa, niin todennäköisesti mä haluaisin sieltä sen pizzan. Mä mielellään sen yleensä sen pizzan semmoiseksi ohueksi, perinteisemmäksi. Pannupizzaa harvemmin tulee niinku itselle semmonen hima. Toi menee. Toi menee selkeästi. Niin nämä kaikki menee. Mä syön tuota pepperoni, niin syökää sitten tuota parasta sitten. Kyllä mä sanoisin, että saattaa olla, että joskus nyt kun on tän testannut, niin saatan joskus tilata, mutta siis niin kun ei missään nimessä mikään niin sanottu viikoittainen tapa. On kyllä se silleen, jos sä yksin itselle tilaat 30 pizzan, on se aika silleen niin kuin iso tila. Tää voisi olla ihan vörtti, jos kerran niin kuin ostaa, mutta kyllä mä mieluummin, jos mä tilaan pannupizzaa, niin tilaan sieltä Pizza Hutista. Oho. Tästäkin oli ihan lihaversio ilman kanaa. Mä otin nyt kanaa, että tulee kokeiltua, mutta oli aika kiva. Kana yleensä on mulla ei jatko. Ei kuulu pizza. Ei kuulu mun mielestä, mutta tässä se sopii hyvin. Kokeilemisen arvoinen sanois. Jos te haluatte nähdä, testaillaan lisää ruokapaikkoja, niin kerro kommenteissa, mitä ne voisi olla ne testattavat mestat Voltissa tai missä tahansa muualla. Jätä yläpaikko, jos viihdyt. Nähdään taas ensi kerralla. Kiitti äijille pizza maistelusta. Kiitti. Kiitti. Moro.